Moi kaikille. Raisiolta tuli tänään Q3 tulos, joka oli hieman odotuksia heikompi. Vaikka me nähtiin jatkuvien toimintojen osalta vahvaa kasvua molemmissa segmenteissä, eli terveellisissä ainesosissa ja terveellisissä elintarvikkeissa, ja vertailukauteen nähden kasvua noin 11%, niin silti jäätiin konsensusennusteiden alapuolelle, ja vertailukelpoinen liikevoitto sitten jäi tuohon 6,5 miljoonaa euroa. Jos tarkastellaan vähän, mitä tämä kausi toi mukanaan, niin nämä hinnankorotukset kuitenkin kompensoi osaltaan inflaation vaikutuksia, mutta viljaraaka-aineissa nämä nähdyt ja jatkuneet korkeat kustannustasot toi kuitenkin odotettua suurempia kustannuspaineita. Ja tässä kokonaisuudessaan tulos jäi sitten hieman heikommaksi. Lisäksi sitten liiketoimintojen laajentamiseen liittyen niin oli kuluja katsauskaudella noin 0,3 miljoonaa euroa. Mutta jos mietitään tuota terveellisiä elintarvikkeita sitten, niin siellä oli hyvää kasvua noin 8% vertailukauteen nähden, ja korostui kuitenkin tuo kustannusinflaation vaikutukset sitten noin koko segmentin toimitusketjussa. Ja sitten erityisesti markkinointikustannusten lasku vertailukauteen nähden, niin taas kompensoi osaltaan. Terveellisissä ainesosissa ehkä kokonaisuudessaan niin nämä kustannuspaineet jatko laaja-alaisesti sitten viljaraaka-aineiden vetämänä kaikissa tuotantokustannuksissa ja sitten erityisesti edellisvuoden eli 2021 vuoden heikkolaatuinen sato vaikutti osaltaan myös heinä- ja elokuun myllytuotteiden saantoon, joka sitten toki laski kannattavuutta. Yhtiö säilyttää vuoden 2022 ohjeistuksensa ennallaan ja arvioi jatkuvien liiketoimintojen liikevaihdon olevan noin 220–230 miljoonaa euroa ja vertailukelpoisen liikevoiton olevan noin 17–20 miljoonaa euroa. Yhtiö kuitenkin korostaa, että toimintaympäristössä olevat nämä huomattavat epävarmuustilanteet kysyntäympäristössä sekä raaka-aineissa tulee varmasti vaikuttamaan osiltaan myöskin hintakehitykseen.